Filmihän tiisikin. Radio ja TV lähtemäs ja lähtee halutsa almogi, mutta tuoda osi imahti challengeilas. Saami radio kulla norkkas tahto ammastuvan mediafitnodakki NRKi, ja tahto ruhtaatadan 20%. Saami radio saadagat kullui miehtä norkka ja radio buhtada programmet kolme valdasuomani ja darugilli. Saami radio miehkosuomi sähtää älkymus kovahallatteen muu määnäen. Mus on kaikki saamikel hälli määnä. Luoja ei kähtsen, kalkseikko suoi ain halla saamikela. Jos taan avataa, tällä taa tanssivas kusunnu sille mediafallalta saamikilli. Programmet är kulissikki oddasat, magasinnat ja programma maanäde ja nuoride. NRK Saami Radio le saamis tuoramus mediafitnodat ja laagida vahkus patsel njäljilohtimu radiosaattagit. Saami Radios le lagas oftasparku Saami Radio fitnodagekon ruosi ja suoman välde. Ja tallet angri paragamme aaseit Saami Radio Ruoshabelle. Är radio sadagit, bufta di väl texta tv ja odda sit interneti. Kuokti tuhaa oftarajis, läppu oftaduvan päivällis TV-oddassa oftas Ruosa-TVin SVT ja Suoma-TVin Yle. Saami TV-oddassa puhtaluvuit kolmarihka media-asuusain ja missä jos oktsas mihtua, mikä olikin muistelisti tehdä, mutta saami ja alka-alma-oddassa ja aikuudellis saakit. Vissa TV-programmat med Sami Radio boftade textjuvit. Joko äänelogugelede, darugilli, ruosagilli, suomagilli, tai hiio samigilli.